Sitten mä en tiedä, oliko se Ripley-homma vai joku muu vaan dokumentti, vai onko mä nähnyt unta, mutta sitten joku, niin kuin, että oli mies, joka vaan jostain syystä, se oli tapahtunut jotakin ja sitten se niin kuin menetti kyvyn nukkua. Mhm. Se ei vaan nukkunut ikinä. Se ei ollut mikään semmoinen niin kuin, tavallaan, että nukkuu vaikka jotakin mikropätkiä. Se ei vaan niin kuin nukkunut. Joo. Tai näin mä sen muistan. Mm. Ja sitten se Mäkin muistan hengaili kaikki yöt. Ja mä en tiedä, kun sen ei teknisesti pitäisi olla mahdollista, koska ihminenhän kuolee ja räjähtää samanaikaisesti, jos ei nuku. Terveisin kaikkia. Terveisiä lapsiperheisiin. Mutta tämä ei ole Ripley's Believe It or Not podcast, vaan tämä on Animurot. Animurot, Believe It or Not. Niinpä. Watch It or Not. Don't watch, Yleensä listen please. suosittelemme, että älkää katso sitä, mitä me katsomme. Ei ole me katsottu hyviäkin asioita. Olla. Fully cooli, se oli hyvä. Ei. Sydänkohtauksesta puheen ollen aivoinfarkteista. Joo, kumpi mieluummin? Viikko nukkumatta, viikko Mietipä. fuulikoolia putkeen. Yritän ensin valvoa 24 tuntia putkeen ja sitten katsoa fuulikoolia. Ehkä sitä ymmärtää jotain sitten. Se voi olla, että se on just se tila. Niin sitten siitä pääsee hyvä. Vitsi mä näin, tämä liittyy tähän vaan sillä lailla, että, niin kuin, että tavallaan konsepti on, että ihminen on todennäköisesti jossain psykoosissa, mutta mä siis näin semmoisen kuvan netissä, mikä näytti siltä, että se oli jostain tyylin virallisesta tietokirjasta, mutta kuka näistä tietää? Niin. Mä yritin vähän googlata sitä, mutta mä luovutin aika nopeasti, niin mä en ole ihan 100 varmaan, onko tämä nyt totta. Nyt tulee vahvalta pohjalta. Mutta siis tiedätte Kingdom Hearts-sarjan pelisarjan, näin. ja on tunnettu siitä, että senkään tarina ei ehkä ole se kaikkein yksinkertaisin. Eikä nimeämispolitiikka. Eikä nimeämispolitiikkaa. Joo. 365/2 Days Joo. Dream Drop Distance. Mutta siis siinä oli vain niinku 2 henkilöä, joiden nimeä en muista, kun mä en ole Kingdom Hearts-fani, mutta tyyliin niinku Square Enixin jotakin tuottajia molemmat. Ja toiselta on vaan niinku lainaus, että tyyppi 1 puhuu tyypistä 2, ja tyyppi 1 kertoo, että joo, ei siinä, me hengailtiin toimistolla, ja yhtäkkiä tyyppi 2 vaan pamahtaa siihen, ja se näyttää aivan siis hullulta, ja se silmät pyörii päässä, ja se niinku kädet heiluu, ja se näyttää olevan vähän niinku turhautunut tavallaan puhutun kielen niinku rajoitteisiin, että se ei saa sitä sen niinku ajatusta ulos, ja se niinku, siinä tavallaan paniikinomaisesti pyörii vähän aikaa, ja sitten se tulee siihen, ja katsoo suoraan silmeä, huutaa päin naamaa, että vielä joskus minä pakotan Cloudin tappelemaan Akuankan kanssa ja juoksee pois huoneesta. Ja sitten tyypiltä 2 on lainaus, että joo tosiaan, että se ei ollut, mä en olisi niinku ikinä halunnut tehdä semmoista tilannetta, missä Cloud, eli siis Final Fantasy-sarjan Cloud tappelee Akuankan kanssa, mutta mä vaan tiesin, että niin tulee tapahtumaan. Asia kunnossa. Selittää ehkä vähän, että miten se on niin huuruinen se pelisarja, jos tämä on kaikki totta, koska onhan se konsepti, mä en ymmärrä, miten se on aikanaan saatu läpi, että niin kuin Disneylle ja kellekään, että tämmöinen on ok tehdä. No, mutta se onneksi onnistui vähän paremmin kuin esimerkiksi muuan Isekai DC. Joo. No se oli viime jaksomme aihe ei ollut niin onnistunut yhdistelmä, mutta joo, Kingdom Hearts on kyllä, siis mä en ole niitä ihan hirveästi pelannut, eli juuri ollenkaan, mutta sinänsä... Ykkönen on hyvä, koska niinku sen takia meillä on olemassa 2 ja kaikki nämä muut jatkosat, se on tosi mainio. Niin. Et siinä jotenkin hienosti siitä niinku premissistä huolimatta, se paletti pysyy hienosti kasassa siinä, ja sitten se menee tosi mähmäiseksi, että mitä pidemmälle mennään. No. Joo, tosi huurustahan se on, mutta kyllä mä oon tykännyt sitä kuitenkin pelata. Että kaikki pelit mä oon sitä pelannut, mitä sitä on. Puolisolla on se 3 jäi vähän kesken, että ei ole sitä jaksanut pelastaa enemmän. Se on kanssa hauskaa. Okei. Onko se tossa vai, musta tuntuu, mulla on semmoinen muistikuva, että tyyli Kingdom Heartsissa on just, että siellä on joku niin tyylin 2 tunnin tutoriaali, että ennen kuin se oikeasti alkaa. Niin, se on se ensimmäinen maa esimerkiksi ensimmäisessä pelissä, ykkösessä. Niin monethan jättää sen koko pelin kesken, kun ne luulee, että se on vaan tämä tutoriaali, koska se kestää ihan äärettömän pitkään. Okei, joo. Näin mä muistelin, että tämmöinen siinä on. Mutta se vaan karsii lahjattomat ja... Niin, nyypät jää hima. Kyllä, ja tosi pelaajat vaan pääsee sisään. Vain true gamerit. Mikki Hiiri saapuu paikalle ja toivottaa tervetulleeksi harvat ja valitut. Joo, kyllä. Se tulee ihan hienosti. Sillä on semmoinen musta kaapu Mikki Hiirellä. Eikö se ole joku kuningas siinä? Se on kuningas. Kuningas Mikki. Mahtava. Kuningatar Minni. Ja sitten on Akuankka. Onko Akuankalla joku sääty? Mun mielestä se oli joku... Velho. Se oli mun mielestä niin se on velho, joo.
hovivelho. Joku ritari hovivelho. Hessu oli mun mielestä ritari. Näin se on. Mutta Mortti ja Vertti ei ole näkynyt siinä mun mielestä missään kohtaa. Tupu, Hupu ja Lupu, oliko ne siinä? On ne siellä. Joo, ne pitää kauppaa. Joo. Sä voit ostaa niiltä asioita. Joo. Koska syystä X ne on mennyt sedän luolta pois ja Niin, ryhtyneet kauppiaaksi toiseen maailmaan. Outoa touhu. Siellä on kaikenlaista. Tämä on hyvä peli. Suosittelen. Kyllä on itkenyt monta kertaa. Joo. Sitä varmaan joskus voisi kokeilla. Tässä on vaan se, että kun on aika paljon muitakin asioita listalla, mitä voisi kokeilla. Niin, se on vähän semmoista. Oletko sitten katsellut mitään kivoja animeita viime aikoina tai lukenut jotain tiettyä mangaa, mikä on tein mä silloin joskus kuukausia sitten, lupasin, että on aika aloittaa JoJo Part 6. Niin niinpä. Nyt mä oon viimeisen startannut. Mä oon aika alussa vielä, pari jaksoa vaan katsottu, mutta on niinku kyllä semmoinen jotenkin tuhlaajapojan kotiinpaluuolo. Niinku heti visut kiinnostaa ja meininki kiinnostaa ja hyvin siinä asetetaan. Eli tämän kyseisen partin päähenkilö on Jolene Kujo, eli Jotaron tytär, ja elelee Amerikassa ja tulee siellä vähän niin kuin lavastetuksi murhasta kautta yliajosta ja menee vankilaan. Ajoiko se valkoista rekkaa? Ei, se ajoi henkilöautoa ja sillä oli semmoinen joku nilkki Romeo siinä vieressä. Tässä semmoinen isekai vitsi väliin. Hienosti. Jeps. Vush. Toi on se ääni, kun se rekka meneekin ohi. ei tullut reinkarnaatiota nyt tästä. Mutta nilkki Romeo, joka on sen ensin rakastettu, niin tavallaan on ratissa, mutta sitten pelaakin hommat niin, että se pääsee kuin koira veräjästä. Ja Jolene laitetaan telkien taakse ja sitten se saa isältään, jota hän vihaa ja joka pyörii aina jossain maailmalla, meribiologina. Mä en muistanut, että Jotaro on meribiologi, mutta oliko se jo Part 4? Niin, en mä oikein muista. Taisi se olla joo, meribiologi. Siis sen vaatteet, sen kouluvaatteet sille meribiologille. Ne on käytännössä samat, mutta valkoiset. Niin justiin. Niin, että kyllä se varmaan vähän semmoinen sailori merihenkilöasu sitten mukaan on, mutta se on vähän hämää, kun se on periaatteessa vaan väriflipattu kouluasu. Tai siltä se minusta näyttää. Se on niin outo, siis 4, kun kaikki taivas oli liila. Mutta se on siistiä. Mä oon mutustellut paljon sitä ja musta tuntuu, että 4 on ehkä mun lempipartti tähän mennessä siltä. Se on tavallaan epätasainen, mutta sitten niistä kaikista hitaista ja oudoista hetkistäkin mä vaan nautin. Siinä niinku, mikä Moriohko, se on se kaupungin nimi. Joo. Moriohissa on kyllä ihan oma tunnelmansa ja mitä vaan voi tapahtua. Asiat on kyllä aika nyrjähtänyt siinä. Ja sitten toi pääpahis siinä on kyllä niinku, todella kova. Mikä se nimi oli kanssa? Se on toi... Se oli joku Freddie Mercury viittava. Eikö se ole joku... Another One Bites the Dust. Mikä se on? Diamond is Forever, en mä muista. No vähän noloa nyt, ette muista, mutta siitä on niin kauan aikaa, kun mä oon sen... Muista vaan se solmio. Pääkallosolmio. Ei sen epäilyttävä. Kissa standin. Ootas nyt. Jojo, part 4, bad guy. No Yoshikage Kira. Kyllä mä mietin, että se oli Kira. Niin siellä oli niitä irtokäsiä, joita se aina pussaili ja rakasti. Niin, se vähän niin kuin oli, että jos se hukkas yhden, niin se hommasi toiseen. Että siinä piti aina yksi semmoinen vissiin olla. Ja se eli rauhallista murhaajan elämää siellä kaupungissa, kunnes paha jojo tuli ja pilasi kaiken. Sitten siellä olisi joku kummallinen kuja, mistä niin kuin jos katsoi taaksepäin, niin joutui kadotukseen, kun siellä kummituksia. Joo. Totta. Se olikin hauska semmoinen niin kuin sisäänrakennettu, niin kuin, että joka ajoi myös sitä tarinaa. No mä muistan, oliko se standi vai se oli, että se on kirottu se kuja tai jotain tämmöistä. Niin mä muistan, että oliko joku yhteys niillä jollain standilla ja sillä kirouksella. Tai jotenkin, että siinä oli ehkä... Siellä kaupungissa oli moni asia oli mutkalla kyllä. Joo, niin oli. Niin siinä oli joku varmaan mekaniikka myös, että se niin kuin kaupunki tai jokin siellä, oliko se nyt sitten se kirous vai se vaan se, että kun on paljon standeja, niin se vetää puoleensa paljon standeja, mutta sitten se vaan se kaupunki vaan, tai niin kuin stand-usereita, niin veti vaan ihan hirveästi puoleensa. Ja sitten siellä pyörii joku jävä ammuskelemassa niitä stand-nuolia. Niin, totta, joo, kyllä. Ja sitten siellä on Okuyasu, jolla on kaikkein kovin kyky ja se ei osaa käyttää sitä, kun se on tyhmä kuin saa. Se on parasta. Mutta se on paras henkilö. On silleen, siksikin ehkä kiva aloittaa 6, kun kuitenkin se on vähän niin kuin jotenkin liittyy 4, kun on Jotaro ja niin kuin etäisesti messissä. Mutta anyway, siis tytär sai isältään paketin ja sitten siellä oli joku amuletti, joka välittömästi puukotti sitä sormea ja sitten tulee semmoisia rihmoja ja siitä se stand-voima lähtee syntymään. Siitä se sitten lähtee. Niin on, niin kuin, on silleen semmoinen hyvä meininki. Joo. Hyvä meininki.
Ja myös semmoista niin kuin todella nyrjähtänyttä, niin kuin, että mä en tiedä yhtään sen Jolenin asianajajalla on jostain syystä semmoiset haltijakorvat. Ja niin kuin, ei mitkään pienet, ne on semmoiset todella niin kuin dark fantasy, pitää olla niin kuin pussinoppia koko ajan mukana, koska nyt pelataan pöytäroolipeliä niin kuin todella väkivaltaiset sivuhaltijakorvat, valtavat. Mun mielestä kaikki tässä maailmassa pitäisi olla ihmisiä, mutta sillä vaan on semmoiset, I don't know. Sitten se puhui jonkun vartijan kanssa siellä jossain oikeustalolla kautta vankilassa, en tiedä minkä aulassa se oli, niin sitten se näytti semmoiselta niin kuin siittiöltä jostain. En tiedä taas, se oli sen näköinen. Ja sitten osa ihmisistä on ihan about normaaleja. Jolenin ensimmäinen kriisi siellä vankilassa oli, että se oli herännyt, ja tämä on vähän spoilereita, jos olette katsonut part 6. Ei vaikuta varmaan yhtään mihinkään, mutta mun mielestä oli hauska nähdä silleen, että ei tiedä mitä on tulossa. Menkää katsomaan kaikki JoJo't, jos ette ole vielä katsonut. Mutta ainakin 6. Ei saa aloittaa 6. Pitää katsoa järjestyksessä. Anyways, Jolene heräsi vankilassa ja se katsoi sinne ikkunaan ja sieltä valo kajasti sieltä kaltereiden välistä. Ja se oli jotenkin niin kaunista, että sitten se kiihottui ja sen piti niin sanotusti koskea itseään ja sitten vartija oli nähnyt. Ja sitten se hävetti niin paljon, että se oli vain silleen, että aivan kauhea kriisi, että tappakaa mut ja minä en pysty enää elämään. Ja se hakkas päätä siellä sänkyyn. Ja kelpä ei olisi käynyt. Kyllä, jotain aika perus on kaunis aamu. Niin... Kyllä. Mutta se kyllä unohtui välittömästi tämä asia, että sitä ei enää koskettu sitä asiaa. Tuon tyyppistä huumoriahan siinä on niin tosi paljon. Se ohjeettiin todella nyrjättä. Minkä takia... Ja toinen Mimmi oli nähtävästi, siis jos mä ymmärsin oikein, niin se oli tavallaan tehnyt silikonirinnat ihan vain sen takia, että niistä leikkaushaavoista voi myös piilottaa sinne rintojen sisään seteleitä. Vankilassa tarvii rahaa, muuten siellä tulee hakatuksi. Ei voi tähden. Come on, guys. Ja sitten se näyttää tosi hyvältä, ainakin niinku jotenkin semmoinen niinku crispy freesi se art style ja vähän semmoinen oman näköinen ja kirkkaat värit ja kyllä tykkää. Todella kiva alkaa. Mä luulin hetken, että me puhutaan vieläkin niistä silikoneista, mutta hyvä, että mä en ehkä kertonut, että mä vaihoin. Vaihoin ylätaso. Leikataan pois toi loppu tästä lauseesta. Ei ollut sivulla. Se oli uusi piste, iso alkukirjain, kiva värikästä. Pointti oli, että on kiva katsoa JoJoita pitkästä aikaa. Oli vähän ikävä. Joo. Se on kyllä hieno maailma. Mä aloitin katsoa semmoista kuin Space Dandy. Sehän on klassikko. Sitä mä halusin kyllä katsoa. Se on tässä siellä katselulistalla. Okei. No joo, siis 2 ekaa jaksoa ei vielä ei ampunut sitä mihinkään kauhean korkealle sfääreihin. Se on visuaalisesti tosi hyvän Mutta just se tavallaan siinä kiinnosti, että se oli makeasti animoitu. Siis eikö sekin ole kuitenkin Shinichiro Watanaben ohjaus? Eli siis Cowboy Bebop-miehen ohjaus. Oisko? Mun mielestä on. Mun mielestä kanssa. Hiljaisuus kertoo siitä, että me koitetaan epätoisesti googlata, että ei saa jotenkin väärin. Meistä kukaan ei oikeasti tiedä yhtään mitään. Älkää luottako siihen. Niin, ehkä se ongelma on just se, että varmaan tietää paljon, mutta koska ei luota siihen, että tietää, niin sitten ei voi ikinä sanoa mitään ilman, että välittömästi tarkistaa, että tulikohan valehdeltua. Niin. Se on vähän niin kuin se Foster's olutmainos. Probably the best beer in the world. Joo, ja mun lempiparodia siitä on vaan, missä sanotaan, että Foster's probably beer. Sivujuonne, olitteko te nähnyt niitä jossain vaiheessa, mistähän ne oli jostain, ei Italiasta, mutta jotakin näitä niinku semmoisia, mikä oli nähtävästi ollut ihan oikea ainakin broadcast-mainos. Joo. Siis olutmainos, että siinä maassa oli saatu menemään joltain niinku broadcast-yhtiöltä läpi, että kun näytetään alkuperäistä Star Wars-elokuvaa. Joo, muistan näin. Niin, että sinne on ok laittaa olutmainos, mutta ei, niinku, että ei haluta katkaista sitä elokuvaa, niin se editoitiin se olutmainos osaksi sitä elokuvaa. Kyllä. Mä oon nähnyt näitä, joo. Okay, missä mikä se on? Obi-Wan Kenobi, eikö? Joo. No niin. Ben Kenobi ja Luke Skywalker, niin ne heittää ensimmäistä kertaa, kun Luke saa sen valomiekkaansa, sinisen valomiekan. Niin, eikö se ole isänsä valomiekka? No, se saa jokin. Sen vai ei taisi se olla se vai, mutta joka tapauksessa. Niin se ottaa se valomiekan, mutta ne on editoinut sille, että se ottaa sen bissen tavallaan. Joo, että ennen kuin se antaa sen valomiekan, niin tosiaan, että se alkaa kaivaa, että I have something for you, ja se alkaa kaivaa sieltä, niin sitten tulee vaan semmoinen kuva, missä se kaivaa semmoisen oluen, niin alkaa se niinku olutfirman jinkku, joka on aivan hulvaton. ja se on vaan semmoinen pieni hetki, missä niinku, Kenobi antaa nuorelle oppipojalle oluen. Joo. Ja sitten sen jälkeen, että okei, no tuossa on myös toi miekka. Joo. Tämäkin on ihan ok. Ja sitten mä yritin niin kuin epätoivoisesti, kun se oli niin uskomatonta, että voiko näin tehdä.
Ja sitten netissäkään ei ollut, sitten oli joku ihan pari artikkelia, ja sitten löytyi niin kuin kuitenkin suht luotettavasta uutislähteestä, että ne oli voittanut jonkun mainospalkinnonkin just siitä, että vähän vaan silleen, että miten te olette kaverit saanut tämän menemään läpi. Niin. Okei, mainosalan palkinto siitä, että saitte puhuttua niin kuin aivan kamalan konseptin läpi, hyvä. Ja mun mielestä George Lucas oli yrittänyt haastaa niitä ja haastanut oikeuteenkin ehkä. Varmasti. Tai, niin kuin, että aivan, mutta siis huikea kamaa. Ja sitten se, kun se lähti niin kuin viralliseksi Twitterissä, joku vaan jakoi sille, että by the way, tämmöinenkin on mun maassa. Niin. Kaikki oli vaan, että ei tämä voi olla totta. Ja sitten niitä alkoi vaan tulemaan, että tämmöinenkin vielä. Ja sitten jossain vaiheessa, niin kuin, mä en tiedä, olisiko se ollut niin, että niitä oli varmaan pari erilaista niitä oikeita mainoksia. Ja sitten alkoi tulla aivan hulvattomia parodioita. Että mihin kaikkeelle. Just, että onko se episodi 5 ehkä, se kun ryömitään sinne mikä ton joku semmoisen karvaeläimen sisään. Joo, kyllä joo. Että sen vatsa kun leikataan auki, niin sitten sielläkin ryöpsähtää vaan ne kaljat. Niin kuin internet tavallaan understood the assignment niin sanotusti, että se lähti vaan aivan lapasesta heti. Ja sitten ei vaan enää tiennyt, siis jossain vaiheessa tiesi tietenkin, että joo, nämä ei ole totta, mutta oli vaikea sanoa, että missä vaiheessa tämä nyt muuttui niin kuin parodiaksi, koska se alkuperäinenkin niin. No niin, Lucasfilms, tästähän on pakko tehdä nyt joku edittiversio. Niin että tämmöinen Hollywood Star Wars Beers a Lot. Ja beer editti. Joka väliin kun mahdollista. Niin, joo, kyllä. Me oltiin varmaan Space Dandyssä menossa. Joo. Sä katsoit sitä. Joo, mä katsoin pari jaksoa sitä. Vielä ei ole ihan täysin vakuuttunut, mutta kyllä mä sillä aina mahiksen vielä. Että se näytti kuitenkin tosi hienolta, niin se antaa vähän niin kuin leewayta näissä hommissa. Että. Kyllä se auttaa, joo. Kyllä mullakin se, että jos on komian näköistä, niin se sit malttaa vähän seurailla, että tuleeko se tarina sieltä perästä. Joo. Vaikeampi on varmaan niin päin, että on aivan rupuisen näköistä, mutta sitten niin kuin esim. Aikanaan puhuttiin tästä alkuperäisestä mobiilisuutkundamista, että näyttää nykyään jo kamalalta, mutta siellä on tosi niin kuin diippitarina ja universumi alla, kun vaan jaksas katsoa. Niin. On vähän vaikeaa. Se on jännä, se vaikuttaa semmoiselta, tiedätkö, niin kuin se Space Dandy, nyt tulee vahvaa 2 jakson kokemusta sitten. No niin. Niin se eka jakso loppui silleen, että hetkinen, että eihän tämä voi jatkuu tästä, että noi tyypit niin kuin delas ja toi kuoli ja toi räjähti ja kaikkea, ja sitten 2. jakso silleen, sitten vaan jatkaa, niin kuin, että mitä ei olisi tapahtunutkaan silleen, niin, että onko tämä tämmöinen sarja silleen, että tässä niin kuin vaan, että joka viikko on uusi tarinatyyppinen, tiedätkö? Ja sitten saattaa tapahtua jotain isoa, mutta se ei ole, niin kuin, ei ole semmoista niin kuin isoa jatkuvaa tarina niin kuin juonta, mikä jotenkin niin kuin estäisi sen, että voisi rikkoa sitä niin kuin tarinan kerrontaa tuolla tavalla. En tiedä, saa nähdä. Pitää katsoa lisää. Joo, ja tarkistin, on Watanaben tuotos, eli siinä mielessä on kuitenkin klassikko jäbä taustalla. On arvostettu sarja, vaikka ei varmaan tietenkään ihan niitä rakastetuimpia esim. Tältä tyypiltä, mutta kuitenkin käsittääkseni sillä faninsa on. 7 ja jotakin oli malissa. Pisteet, mitä ikinä se ihan hyvä tarkoittaa. Se on ihan ok, kyllä. Oliko Akim kattonut jotakin? Tai tehnyt jotakin? Tehnyt jotakin. Mitä sä teet? Minä olen kattonut Bridgertonia esimerkiksi. Kaikki 3 kautta piti katsoa suoraa päätä. Sehän oli oikein loistavaa brittihommaa, mutta sehän ei animeen liity mitenkään, niin mennään sitten seuraavaan aiheeseen. Katoin myös Demon Slayerin kanssa loppuun. Itse mun pitäisi jatkaa sitä. Se on hyvä. Se näytti taas niin hyvältä ja oli niin kivaa katsoa sitä ja oli hyvää huumoria ja hyviä taisteluita ja jäi niin jännittävään kohtaan, että sitten tuli mun mielestä 3 leffaa vai mitä se oli, että leffoilla ne lopettaa sen, muistaakseni. Niin kuin, että. Onko se niin, että se päättyy se tarina sitten niin kuin tavallaan, että sitä ei tule enempää? Joo, eikö se siis vahvasti se vaikutti siltä, että nyt niin kuin mentiin suoraa päätä sinne Final Arkiin. Niin se, niin kuin. Muistaakseni manga on kuitenkin jo päättynyt. Että kyllä. Se on päättynyt, että onko tässä, niin kuin, mikä nyt on se Miekan takojien kylä arkki? Eikö se Hashira Training Arkki ole seuraava? Sen jälkeen tulee Hashira Training Arkki, joo. Ja siitä selkeästi mentiin suoraan, että nyt lähtee finaali. No onhan se, jos siellä on jo harjoiteltu Hashiraksi, niin mihinpä siitä sen jälkeen enää meet. Mutta onko se Hashira on niin se vaan mangana nyt? Vai onko se tullut anime? Ei kun se on nimenomaan se viimeisin kausi mun mielestä. Ai eli mulla on niinku 2 kattomatta vai? Joo, mulla ainakin on. Mulla ainakin on. Mietipä sitä. Pääsee bingettään kuule. No niin. Elämä on siistiä. Jotakin mä kuvittelin, että se on vaan se Miekan takojien kylä-arkki on niinku tullut. Sitä on tullut siis yllättävän jotenkin, niinku jos vertaa johonkin Attack on Titaniin, jossa kesti aina 3 vuotta tulla lisää, niin on tullut kyllä tosi, niinku, mä en tiedä mitä ne vetää siellä UFO-tablella, mutta se tulee kyllä tatsikkaasti. Selvä. Se on kova. Sitten se
uusin Baki Hanma, mikä niinku wrap-uppaa sen koko homman, niin se tuli katsottua ja oli vaihteeksi hulvatonta, maailman toksisinta megaväkivaltaista, täysin typerää tappelua ja missään ei ole mitään järkeä, mutta on se nyt aika hauskaa katsoa sitten kuitenkin. Voin kuvitella jo. Että se Bakin niin se suhdesi ja se tyttöystävä, se on niin kauhean seurattavaa. Se on niin kauhean, mutta myöskin se, että sen suhde siihen faijaan ja miten se jopa kehittyy, se niiden suhde tässä. Siinä ei mitään järkeä. Sen isä on käytännössä niin kuin demoni. Se vaan haluaa olla maailman väkivaltaisin, maailman voimakkain tyyppiä. Nice. Silloin siinä selän lihakset on niin isot, että ne näyttää demonin naamalta ja kaikkea. Se on ihan tosi ihmeellistä touhu. Joo, tässä pieni spoileri, että Bakin aivot on vissiin niin isot, että siinä on myös demonin naama siinä mikä oli mulle silleen, of course. Mutta sen pää ei ole poikkeuksellisen iso, joten sillä on vaan vähemmän tilaa kaikille muille jutuille. Tietysti se on just näin. Mutta hetkinen, mä katsoin, siis en mä tiedä, mä oon ihan kujalla siitä niin storylineista, silleen mä katsoin Bakia silloin, kun se tuli Netflixiin ekan kerran. Ja mä ymmärsin, että okei, ennen sitä on tullut jo jotain Baki. Se on se Baki Grappler. Joo, The Grappleri on tullut aikoinaan joskus, missä taistelee jotain norsua vastaan jossain kohtaa kuolema tai jotain tämmöistä. Niitä on kaikenlaista. Seuraavaksi tässä tulee myös vähän dinosauruksia. No niin, okei, joo. Kai sitä pitää katsoa taas sitäkin, se on kyllä niin kummallinen. Mitäs muuta? One Piece on tullut katsottua, siinä on niin peak-aikaa tällä hetkellä. Että, mä oon kuullut jo, että se on ollut kovaa. Nyt on hyvä aika olla niin kuin One Piece-fani, sanotaan näin. Että... Näin kanssa jonkun nettikeskusteluun, olisiko ollut Threadsissä, missä nimenomaan puhuttiin siitä, että on kova arkki menossa. Okei. Ja melkein kaikki jaksot on niin kuin IMDb:ssäkin ollut sillä ihan top notch. Että, kova. Miten voi kaikkien näiden vuosien jälkeen? Mistä sitä riittää? Mistä se keksii sitä storya sen verran, että se on mielenkiintoista? Kai se on jotenkin vaan... Hänhän on vissiin keksinyt sen story niin kuin aikoja sitten. Niin, että se vaan nyt vaan suorittaa. Mä oon myös kuullut tämän silleen, että sulla on, kun sä haluat tehdä jonkun hyvän tarinan, niin mieti se loppu siihen valmiiksi ja sitten rakenna se tarina, miten se niin kuin johtaa siihen loppuun. Varmasti on monia eri tapoja luoda asioita tarinalta, mutta tässä on yksi keino. Joo, mielenkiintoisesti, jos olen ymmärtänyt oikein, niin toi Attack on Titanissa oli kai vähän niin kuin toi sama konsepti, että sillä niin kuin mangakalla oli just se niin kuin loppu- ja päätepiste alusta asti mielessä, mikä näkyy upeasti siis siinä, että siellä on aivan huikeita foreshadow-maksia ja vihjailuja, mitä ei tajua ekalla kerralla. Siinä on semmoinen sarja, mikä kestää uudelleen katselua. Joo, se on jossain vaiheessa, en ole sitä vielä ottanut, mutta pitää kyllä katsoa se niin kuin avoimin silmin niin sanotusti tavallaan uudestaan, mutta sitten esim. Just se, että mitä mieltä siitä niin kuin tietystä niin kuin ratkaisuista siinä lopussa on, niin mun mielestä se antoi vähän niin kuin jossain vaiheessa semmoisen haastattelunkin, että se vertasi itseään, temaattinen spoileri tavallaan Attack on Titanille, beware, kannattaa ehkä olla katsonut, mutta se niin kuin vertasi itseään Ereniin siinä, että hänkin oli tavallaan sen, että hän tiesi mitä on tulossa ja hän oli sen vanki. Aivan. Että hän ei voi, että tavallaan se tarina olisi periaatteessa voinut mennä ja olisi ehkä ollut perusteltuakin mennä jotenkin muuten, sit kun sen alkaa tekemään läpi ja se kuitenkin vähän niin kuin elää ja hengittää se story. Mutta sitten se ei vaan päässyt irti siitä, että hänellä oli mielessä se maali. Vähän samalla lailla kuin Erenillä oli se tavallaan ongelma. Se näki tulevaisuuden niin, ja kaikki haluaako läpi. muuttaa sitä, ei halua, siitä voi olla niin kuin, ehkä vähän jää epäselväksi, mutta että tavallaan voidaan ainakin ehkä sanoa, että hän ei niin kuin onnistu sitä muuttaa, että se vaan on tulossa se aivan kamala tulevaisuus sieltä, vaikka mitä tekisi siinä hopeareunuksensa jo niin kuin ystävien kannalta, mutta niin kuin mielenkiintoinen vaan se oli huvittava semmoinen temaattinen konsepti, että mangaka is Eren, mutta että sitten siinä ehkä vähän oli tavallaan jollain tavalla ehkä huono juttu se, että se on valmiiksi mietitty, jos hän koki sen semmoiseksi vankilaksi. Mutta niin, koska nämä on tämmöisiä. Ei tarvitse tehdä semmoista, tai että eihän kukaan sitä sinänsä pakota. Tavallaan ei, mutta ehkä siinä oli joku sitten, ei osaa päästää irti. Niin, mutta kyllä se mäkin sanoisin, että varmaan useammin se ongelma on just se, että ei sitten jotenkin osata paketoida asioita tyydyttävästi, niin varmasti auttaa se, että on miettinyt vähän semmoisen niin laajemman kaaren, eikä vedä ihan hatusta siinä mennessä. Niin, niinpä. Ehkä tästäkin tulee Brotherhood. Uusi versio, jos ei kelvannut. Niin, totta. Promised Neverland, Brotherhood. ai. Siinä olisi kyllä jo... Jos on niin kuin, että ei siinä mangas mitään vikaa olla, niin. Se vaan tehdään vaan uusiksi. Kyllä. Ja mä kuulin tosiaan, että niin puhuttu siitä, että niin Tokyo Ghoulista olisi tulossa niin manga uskollinen Joo, siis uutta anime
niin kuin versiointia vissiin, joo. Mä Toivotaan. muistan kuulleeni jotain tästä kanssa. Uskaltaako Jontti katsoa? Toivoa? En tiedä. Jos ei siinä mangassakaan käsitellä niitä, mitä mua häiritsi. Niin se ei varmaan auta. Eli jompikumpi meistä katsoo jaksoa. Mä en ole kattonut tai lukenut, niin mä voin vaikka ottaa sen luodin vastaan ja katsoa sen uusia version sitten. No, sekin on ihan voidaan sitten pitää semmoinen. Miten, oliko Akim siis, oliko se kattonut vai lukenut vai mitään? Sä katsot vähän sitä. Mä katoin sen niinku ekan seasonin muistaakseni ja ihan vähän sitä niinku tokaa, mikä niinku lähti jostain ihan muusta premissistä. Ja sitten mä yritin alkaa lukea sitä, mutta sitten mä olin silleen, että jotenkin mä kyllästyin tähän niin pahasti jo, että mä niinku luovutin välittömästi. Boom, saman tien väsyit siihen. Ei oikein jaksanut. Ehkä nyt tämmöillä uusilla freshilla aivoilla jaksaisi, mutta mua ehkä enemmän jopa kiinnostaa, kun on tulossa Chicken vs. Demon. Mä näin tästä muuten Instagram-postauksen. Mä jopa mieluummin katsaisin tätä, musta tuntuu. Onko se joku Fighting Chicken tai joku tämmönen, siis minkä mä katoin? Tai se on kertoo jostain kanasta, joka on... Mä katoin trailerin siitä, niin näytti se hulvattomalta. Ehkä silleen niin kuin, ei se hirveän hyvältä näyttänyt, mutta silleen hulvatonta varmasti. Joo, mä oikein, siis mulla on kauhean niin kuin, tavallaan koko ajan silleen, mä en jaksaisi katsoa enää yhtään gacha-sarjaa, missä sille, tää on tosi kova, sitten katsot yhden, tää oli kyllä tosi kova kakkosjaksossa, tää on kyllä niin paska, ei voi katsoa enempää. Mutta just sen, niin sen Suicide Squadin sekan jälkeen ja Ninja Kamun jälkeen pitää tosi tarkkaan katsoa, mihin sitä niin aikansa törkkää. Tosi virkistävää katsoa vaihteeksi jotain tosi hidastemposta. Me ruvettiin animesta niin sivupolulle, niin hypättiin katsomaan True Detectivein 3. kautta. No niin. Onko 3 nyt se uusin? Ei, 4 on uusi. Meidän piti alkaa katsoa sitä, mutta sitten ajattelin, että hetkinen, mikä tämä 3. kausi on? Niin. Siinä me ollaan katsottu, sitten me ollaan jaksossa 7, sitä on 10 jaksoa vai 9 jaksoa, ja nyt me tajuttiin, että hei, me ollaan nähty mutta en muista edelleenkään, miten se on päättynyt. Ja sitten kun sitä on katsonut, on silleen, että vitsi, tämä on kyllä kova. Että joku semmoinen pieni paikallinen muistimenetys sen sarjan kanssa on tapahtunut silleen, että ei muista, mitä se 3. kausi on. Käy kyllä joskus tosiaan, että on tosi epävarma, onko nähnyt vai ei. Joo, mutta se on jännä, että se on unohtunut, koska se on tosi hyvä. Joo, mä en ole katsonut kuin se ekan kauden. Se on jotenkin äärimmäisen nostalginen. Mä muistan sen niin kuin... On superhyvä eka kausi. Se on ensinnäkin superhyvä, mutta se oli vielä semmoista niin kuin aikaa. Siinä kulminoitu monta asiaa. Mä siis otin ensimmäisen kerran... Lainaa! Ei vai? Ei, vaan silloisen HBO Nordicin niin kuin tavallaan jonkun vielä ilmaisen koejakson. Joo. Mä katsoin 2 sarjaa. Mä katsoin True Detectivein ekaa kautta ja sitten Newsroomia, mikä on ihan semmoinen näppäräketterää dialogia, säpsäkkää uutishuoneen. Draama, semikomedia välillä homma. Mä katsoin niitä 2. Mä olin varmaan tyyliin vielä, niin kuin, että olisinko mä ollut vaan tekemässä jotakin tiota, mikä oli niin kuin kummallista elää siellä jossain yksiössä aina muutama viikko kerrallaan, ja sitten takaisin kotiin. Ja sitten mä katsoin näitä sarjoja, ja se on niin kuin jotenkin maagista aikaa. Mulla on tosi lämpimät muistot niin kuin nimenomaan True Detectivein ekasta kaudesta. Mä oon vaikka katsonut niitä loppuja. Joo. Mutta sitä voisi kyllä myös koittaa jossain vaiheessa. Jos sitä eka kautta, niin se on vaikea kyllä niin kuin päihittää. On se huikea. Et se on, jos ne niin kuin, tavallaan muut kaudet katsoisi sille ilman, että tietää millainen se eka kausi on, niin se varmaan niin kuin, ehkä saisi korkeammat arvostelut. Tai, niin ja jos sitä vertaa. Joo, kyllä niille kansi antaa mahis. Ja mä oon kuullut, että se 4. kausi kanssa on hyvä. On hyvä, niin sitä olevan innolla. Eli 1 ja 4 vain. Vaikka sanoin, en ole 4 kattonut vielä. Voin myöhemmin raportoida takaisin, että oliko kyllä. näin. Joo, 4 niin #CGI-porot alussa voit raportoida sitten. Okei, selvä. Miltä oliko hyvä vai ei? Niin, aivan. Mutta joo, semmoista. Monenlaista. Ai että. Monenlaista. Kaikki on kattonut myös vähän ei-animea. Joo, kyllä. Joo, mullahan oli tuossa keväällä aivan älytön House MD-putki. Niin, totta, niin olikin. 8 kautta johonkin varmaan 3 kuukauteen painoin menemään. Nuoruusvuosieni lääkärisarjaa. Joo. Oli hienoa. Edelleen hyvä. Oli hienoa. Kyllä se on edelleen hyvä. On siellä niinku joitakin elementtejä tai irtojaksoja, mitkä on sitten just silleen kulttuurillisesti vähän vanhentuneita. Mutta kyllä se pääasiassa mun mielestä se konsepti toimii. Ja se on kyllä, siis loppua vähän väsähtänyt, sen kyllä sit huomaa, että se oli vähän säästöliekillä siellä ihan lopussa. Joo. Et jos ihan täydellinen House ehkä loppuisi johonkin 5. tai 6. kauteen, 8 niitä sitten lopulta oli, että sen olisi voinut paketoida tavallaan huippukohdassa myös vähän tyylikkäämmin, mutta siis kyllä siellä on hetkensä ja ihan mielellään sen katso loppuun. Mites tuleeko ykkösellä mieleen mitään lääkärianimeita?
tai sairaala-anime. Totta. No toi ainakin mikä se on? Cells at Work, ei siis, niin se on siis ihmiskehon sisällä. Ei siis sinänsä niin Olipa lääkäri, kerran elämä vai? Niin, Kuulosti just siltä. hyvin vastaava. Joo. Hyvin vastaava. Okei. Okay. Ja sitten siitä on vielä semmoinen black-versio, mikä onkin sitten semmoisesta niin huonosti voivasta ja ryyppäävästä ja tupakoivasta kehosta. Mä niin ajattelin, että mustaihoisia hahmoja tässä. Joo, ei ollut kyse siitä jo. nyt tällä kertaa. Ai se on okei, aika hauskaa. Onko se eri kausi vai eri? Mun mielestä siis se vähän niin kuin kai niin kuin spin-offi. Ne on manganakin silleen, että sitä julkaistaan nyt suomeksikin niin kuin Solut-työssä nimellä. Olisiko sitä, en tiedä, pari pokkaria ainakin ulkona tai jotakin, mutta että se on aika lyhyt se niin kuin pääsarja. Mutta sitten siitä on ainakin toi yksi niin kuin vähän spin-offi, että se on vaan niin kuin vastaavaa, mutta ihan oma sarjansa. Ja mun mielestä se on animoitu kanssa, että niin kuin molemmista noista sarjoista on ainakin animet kanssa olemassa, niin ehkä enemmän spin-off-henkinen kuin uusi kausi varsinaisesti, mutta ei suoranaisesti lääkäri, mutta tommonen terveyskehoasia. En mä kyllä tosiaan äkkiseltään hoksaa lääkäri-animeja. Kyllähän animeissa varmaan on lääkäreitä, mutta onko mitään mikä tämmöistä procedural-henkistä? En tiedä. Niin. Tästä voi vetää semmoisen nokkelan aasinsillan, että ei nyt loppujen lopuksi ihan hirveästi animesta tiedä. Eipä. Pitäisikö sitä sitten testata, että tiedetäänkö me animesta yhtään mitään? Testataan. Mä oon siis kerännyt, mulla on 2 teemaa täällä. Mulla on niin sanottuja tietovisoja, jotka tulee osoittamaan, että me ei tiedä mistään mitään. Yes. Ja sitten mulla on aivan hulvattomia BuzzFeed-visoja, joista me voidaan oppia, että minkälaisia ihmisiä me ollaan. Noniin, loistavaa. Okei. Tarvitaanko me muistiinpanovälineet? Ei välttämättä. Katsotaan, miten tämä toimii. Mä yritin valikoida semmoisia, missä ei tavallaan niillä visuilla ole väliä, niin sitten tämä voi ehkä olla järkevää kuunnella. Ehkä Niko kirjoittaa pädiin, minä kirjoitan puhelimeen ja Jotte kirjoittaa lähdetään liikkeelle. Tää oli muistiinpano. paitsi, että LOL, tarvin sen nettiyhteyden. Aivan. Oota. Meillähän on wifi. No, mulla on myös. Myös pihalla. Se on tulevaisuutta, kuulkaa. On. Ei pääse tässä maailmassa enää langattomia verkkoja pakoon. Sitten kun joku joskus toteaa, että kyllähän niistä itse asiassa sittenkin tulee syöpä, niin sittenpä meitä harmittaa. Niin. Sittenpä meitä harmittaa. Mutta me ei ole siinä. The worst timeline. Se ei ole siinä hetkessä vielä. Niin nyt mä avaan sen tuolta kuulee. Tää oli tämmönen kirjaston, joku aivan random kirjasto. Kerron sen teille, kun se aukeaa tuosta, niin se on Harris County Public Library. Mä ajattelin joku suomalaisen kirjaston. Ei ollut. Sen kirjaston anime-visa. Tämä visa siis testaa, että kuinka hyvin me tunnetaan meidän shonenit oikeasti. No niin, shout out Harris County. Kirjasto. Sorry Harris. Okei. Oletteko te valmiita? Me voidaan ehkä tehdä tälleen tiiminä. Ford. Mitä? Me ei tarvitse yrittää tästä mitään kilpailua. Joo, katsotaan, että päästäänkö me tästä edes 300 kuivin jaloin. Edes yhtenä podcastina läpi. Yhtenä podcastina kuivin jaloin läpi. Joo. Minäs vuonna ensimmäinen Dragon Ball, tai minä vuonna Dragon Ballia ensimmäisen kerran julkaistiin. Kim, puhutaanko mangasta vai animesta? Täällä on vaihtoehtoja. Eiköhän se on manga tullut kuitenkin ensin lähtee siitä liikkeelle. Vaihtoehdot on 1976, Joo. 1980, 1984 tai 1991. Se on ainakin. Voiko ensimmäistä takertua tähän, että miksi 4 vaihtoehtoa? Missä perinteinen 3? Niin. Haluatko miljonääriksi? Totta. Mikä se toka vaihtoehto oli? Siellä oli 76, oli 80, oli 84 ja 91. Mä olisin väittänyt, että se on 70-luvulla tullut jo. Mustakin tuntuu, että kyllä sen pitää olla aika vanha, mutta onko 76 sitten kuitenkin liian kauan sitten? Miten, onko se vähän liian? Niin, pitäisikö me ottaa 80? Tai kasari. Okei. Tämä ei selviä meille vielä. No, ehkä selvisi, koska se... Näyttääkö se mulle Xää tuossa nyt heti? Oota, mä testaan. Tehdään testi. Ei se anna mun enää. Se ehkä oli väärin. Vahva alku meillä. Tässä me ei tiedä, miten tämä toimii. Mutta tämä me tiedetään. Nyt me ainakin saadaan selville, miten tämä käyttäytyy. Mikä on JoJo's Bizarre Adventure-sarjan ensimmäisen arkin nimi? Lähteekö ilman vaihtoehtoja? Ootas vähän. Mä näen ne, niin mä en nyt arvaa. Hetkinen, ensimmäinen arkki. Diamond is Forever on se 4, eikö niin? Mutta eikö ensimmäinen ole tämä Phantom? Ei ole Phantom Menace, mutta joku. Se on joku... Mikä hitto se on? Hetkinen, mikä oli Shitpost Crusaders? Se oli 3.
Stardust Crusaders. No, kun mulla on Joo, ihan se se on kolmonen. Redditin Se on Stardust Crusaders, Mutta tässä ei mitään. subredditti on Shitpost Crusaders. Niin se on 3. 2, oliko se joku The Wind Rises from my ass? En minä mikä. Ei ollut kyllä. Ei ollut se, mutta Ei ollut semmoinen. 1 oli jotain vampyyrejä ja kummituksia. Olisiko ollut? Mä oon Heitäpä- 100 varma, että se on joku Phantom. Heitäpä- Se on, vaihtoehto. se on vaihtoehdot on siis Stardust Crusaders, Joo, Phantom Blood, joo. Se. Steel Ball Run tai Battle Tendency. No se on se 2. Joo, ja Steel Ball Run oli myöhempi. Se on Se 8. on, niin onko se 8 jopa? Ei Joo. kun Ei kun 7. 7. Onko Battle Tendency oli 2 vai? Joo. Joo, se on 2. No niin, Mutta joo, Phantom, ei fuck. painat se väärä. Mä painoin vahingossa väärin. Yritin painaa Phantom Bloodia, mutta mä en onnistunut. No niin. Hei, me ollaan saatu 1 oikein. Mikä manga viimein syrjäytti One Piecen lähes vuosikymmenen mittaiselta rooliltaan niin kuin Shonen Ykköspaikalla. Jumpin ykkösrankingissa? Arvaan, että Jujutsu Kaisen, ennen kuin kuullaan vaihtoehtoja. Vai Spy X Family. Meinaatko? Eikö siitä ollut hirveä hype? Haa, Tämä menee vähän vaikeaksi, koska vaihtoehdot on Demon Slayer, joo, Niin, Jujutsu totta. Kaisen, joo. My Hero Academia tai Spy Family. Holy smokes. Ei ole ei ole My Hero. Academia. Ei ole My Ei Hero ole se. Academia. En mä ei sanoisi, ole. että Mutta kun Demon mäkin Slayer olisin, Demon Slayer oli mangana, niin Demon Slayer oli mangana mun mielestä kans ihan älytön ilmiö. oliko näin? Oli. Shit. Ja oliko tämä nyt nimenomaan mangana? Joo, siis nimenomaan jo Shonen Jumpin sivuilla, eli nimenomaan mangana, joo kyllä. No kyllä mä laittaisin silti, mun rahat on Jujutsulla. Mä en usko, että Mä en usko, että se on Jujutsu. Okei, selvä. se ei ole niin timanttinen ehkä siinä. Okei. Tai No sillä, mä sanoisin, mä en usko, siis että toi- se on niin. Et se on sillä- sitten Spyx Family tai Demon Slayer. Mä veikkaan, että se on Spy Family. Mutta onko Spy Family, onko tässä joku tämmöinen, voiko tässä olla semmoinen niinku tavallaan technicality? Oliko Spy Family niinku siellä ihan lehtien sivuilla vai oliko se niitä niinku Jump Plus tavallaan netti? Nyt on Deep Knowledge. Huhhuh. Nyt en tiedä. Okei, menikö ylianalysoinko? No kumpi me otetaan, Demon Slayer vai Spy Family? Spy Family. Spy Family. Spyx. On vähän semmoinen olo, että se on väärin. Oh. Damn it. Ehkä mä en ole vieläkään nähnyt yhtään varmasti oikein. Ailasin sen yhden, niin Katsotaan, Mä en tiedä, tulkitsenko mä mitä näitä. lopussa Okei, hei. tapahtuu. nyt kun mä painon tarkasti, niin me ei voi mokata tätä. Joo. One Pieceistä puheen ollen, niin onko se manga yli vai ali 1000 lukua pitkä? Yli tällä hetkellä. Kyllä. Helppo. Mä painan, se on oikein. No niin. Ja nyt mä tiedän myös, että nämä graffat toimii tälleen. Joo, eli siis me ollaan tämän sivuston mielestä saatu yksi oikein, mutta oikeasti 2 mä vaan. Joo, kyllä. Tai ehkä. Silmä Niin, ja käden koordinaatio ei toimi. Kyllä mä siis tiedetään se. Mutta ei me 3 tiedä, mikä se. Ei kun se näyttää mulle aina, että mitkä on väärin. Se ei näytä sitä oikeaa vaihtoehtoa, mutta se näyttää mulle täällä aina sen mun veikkauksen, että onko se oikein vai Aivan väärin. niin, mutta me veikattiin väärin sillä, että se ei ollut Spy X Family. Ei ollut Spy Family, mutta me ei olla ihan varmoja, että mikä se on. Just niin. Demon Slayer on mun seuraava veikkaus sitten. Joo. Sitä mä en ole lukenut, niin ehkä mulla ei ollut hyvää mielipidettä sitä. Se voi Se olla. voi olla. Joo. Mitä mangakaa Akiran elokuva Juliste inspiroi alkaa jälleen piirtämään? Vaihtoehdot. Tite Kubo, Kohei Horikoshi, Kazue Kato tai Masashi Kishimoto. Vastaan tähän, että mulla ei ole Tämä on Jonten kysymys. piirtäkään Minä sanon, havaintoa. että Tite Kubo. Tite Kubo on Mä tiedän, alkanut. Siis tosiaan mä tiedän sen julisteen, se on törkeän makea juliste, mutta mulla ei ole mitään havaintoa, ketä se on inspiroinut, ja valitettavasti mä en tiedä yhtään myöskään näistä mangakoista, jotka se julisti. Onko Kubo Bleach? Se on Bleach. No niin. Ei ollut, mä veikkasin sitä nyt jo ja ei ollut se. Ai sä painoit jo. Mä painoin. Ei väitelty sen enempää. Mutta Ei, mä uskon, että se on välittömästi. Kiitos, että Saman haluat. tien. No siis ei mulla ollut mitään haittaa. Akin väärässä. Joo, me oltaisiin Jonten kanssa tiedetty, mutta Akim huijasi meitä. Ei mitään havaintoakaan. Okei, muuta olla vähän hiljempaa. Niin. Kaikkein rakastetuin shonen parodia ja ehkä samalla jopa kaikkein arvostetuin parodia mangan ja animen kentällä yleensäkin on. Gintama. No vaihtoehdot on One Punch Man, Mhm. Konosuba, Gintama Mm. ja Cromartie High School. No ei ainakaan se. Mä en tiedä siitä Mä, mitään. kun se on tuttu nimi mullekin, mutta mä en saa kiinni yhtään, että mistä siinä on kyse. Joo. Kyllä mä olisin Gintamaa varmaan veikannut. Kyllä mä heittäisin Gintaman. Siis mä en tiedä, Gintaani Gintamalla. olisinko mä tiennyt, että se on parodia vs. ihan vaan tavallinen komedia, niin mä en ole ihan varma tavallaan, että onko tässä semmoinen huijaus, mutta ehkä se parodioi shonen. Kyllähän siinä hommia. aika paljon parodiaa. Sä oot kattonut Se on, sitä. se on tosi parodiamainen, että ehkä se
Siinä on Huumori ei niinku ehkä trooppeja. muuhun iske niin hyvin, mutta se on aika Mutta- semmoinen perinteinen. Ja sen mä tiedän, että nimenomaan tuommoisena komediasarjanahan se on äärimmäisen arvostettu. Pyörii siellä Malinkäressäkin aina. Pistetään se Laitetaan se. Se on kuulkaas, nyt, täysin. nämä on niin pieniä nämä kohteet tässä. Oli Oikein. sekin tämä. Nice. Oli sekin tämä. No niin. Ennen kuin Haikyuu inspiroi lukemattomia japanilaislapsia alkamaan ihan oikeasti harrastaa lentopalloa, Mhm. mikä urheilumanga teki tämän saman efektin koripallolla? Slam Dunk. Hyvin todennäköisesti. Täällä olisi ollut myös Harlem Beat, Kuroko no Basket ja I-heittomerkki LL, eli IL. Mhm. En tiedä, en ole kuullut semmoista. Se voisi olla kans... Kyllä se on se Slam Dunk. Siis Kuroko no Basket olisi varmaan toinen, mutta ei se kyllä ole se. Kyllä se on Slam Dunk. Pistetään se. Laitetaan se. Eikö niin? Mennään sillä. Kiitos. Se on muuten se. Yes. Mahtavaa. Nice. Okei. Tämä on ehkä ilmiselvä kysymys, mutta tämä on pakko kysyä. Mitkä 3 mangaa, jotka samanaikaisesti pyöri Shonen Jumpissa, niin lopulta tunnettiin nimellä The Big Three? Naruto. Motherfuck the Big Three, it's just Big Me, sanoo. Dragon Ball, One Piece. Naruto ja One Piece. Varmaan. No semmoista vaihtoehtoa täällä ei ole. Okei. Mut Naruto ja One Piece varmaan siellä niinku duona. Kuka olisi se 3, jos ei ole Bleach. Dragon Ball? Bleach. Joo, Mun se on veikkaus olisi ollut toi Bleach. Koska Joo. se vaihtoehdot on nimenomaan Naruto, Bleach, One Piece. Se on Joo. yksi setti. Death Note, Naruto, Bleach. Ei toimi. Ei. One Piece. One Piece. Se on se hedelmäfarmariversio. One Piece, Bleach ja Hunter x Hunter. Ei. Ei. Ja Yu-Gi-Oh! One Piece ja Ei. Naruto. Ei, jos- Joo. ei. Niin kyllä se on Naruto, Bleach ja One Piece. Näin. Just näin. Ja kun mä painan sinne, niin tulee vihreä mylpyrä. Näin. Se on juuri tuntuu näin. hyvältä. Joo. Dragon Ball oli vähän liian vanha. Mä Okei. olin vähän sekaisin siitä. Muistatteko äärimmäisen legendaarisen Fist of the North Star? Kyllä. sarjan? Ja päitä räjähtelee. Kyllä. Mikä sen sarjan päähenkilön nimi on? Se on Fist. Tulee North Starista. Hitto. Oliko se joku Ken tai jotain? En mä muista kyllä enää. Se näyttää Hashizawa, Keniltä, kyllä. Se joo, totta. Hashizawa Ikuro, Joo. Sosuke, Urameshi Yusuke vai Kenshiro? No niin. Onko se se? Se on se. Sulla Kyllä. tuli Ken sieltä. Kyllä mä Mä en Kenshiro. olisi muistanut Kyllä mä nimittäin. Kenshiro väitän. Katsotaan. Kenshiro. Se on Kenshiro. No niin, Anna kyllä mennä. mun Old head. Eli kavereille kesken Fist. Old head, joo. A.k.a. Fist. Ei edes Mikä The Fist, on? vaan Se ihan on vaan se of the North Star. Fist. No, from the North Star. Joo. That's the Fist. No niin, tämä manga teki ehkä niinku tunnetuksi tournament-arkin konseptin. Manga. Dragon Ball. Niin, which shonen title is it? Mikä shonen nimike on kyseessä, joka teki tournament-arkeista tunnettuja? Yu Yu Hakusho on täällä vaihtoehtona, Dragon Ball on täällä vaihtoehtona, Naruto on Ei. täällä vaihtoehtona. Narutosta tulee mieleen niinku tuning kokeet. Mutta Joo, Joo, mutta mutta se on jo se oli myöhä- ihan tuore. Se on liian myöhään. Ja Pokemon ehkä myös vähän liian tuore. se on vähän ehkä Se on Dragon Juju Ball. Hakusho No, on se- niinku kattonut, mä en tiedä siitä mitä on Siis Dragon käsittääkseni, siis netissä on puhuttu, että Yu Yu Hakushossa on myös tosi kova tournament-arkki, mutta mä en tiedä mitä mieltä Se sä oot on siitä. köppäinen kuin mikä. Niin just. Aina Dragon Ballia. Ball. Joo, Se on okei. Dragon Ball. No Juuri niin, näin. joo. Hienosti. Minkä muun sarjan Full Metal Alchemistin mangaka Hiromu Arakawa on luonut? Vaihtoehdot on, muistaakseni heti Arakawan sarjoja. Tulee lisäpisteitä, jos tietää ilman vaihtoehtoja. En tiedä kyllä. Ei ole mulle tuttu. En kyllä muista, mutta mä muistan, että mä oon niin nähnyt tai ehkä jopa katsonut jotain sarjaa, ja mä oon se, vitsi, tää näyttää niin ihan Full Metal Alchemistista. Ja sitten, No, mut niin sillä- tää oli. No kun sillä on yksi semmoinen niin tuore sarja ihan nyt vasta alkanut, Mm. mutta sitten mun mielestä se ei ole mikään näistä, mitä tässä lukee, niin sitten mä en tiedä enää, kun mä aika ajattelin, että jos se olisi ollut se uusi. Vaihtoehdot on Noragami, Dr. Stone, Code Geass ja Silver Spoon. Ja mä en siis tiedä yhtään. Joo, ei mullakaan mitään. Mutta nämä manga-kysymykset on epäreiluja. Kun... Ei se kyllä, ei se kyllä Ei mä ainakaan luke mangaa. Ei me olla... Mikä on Noragami? Mikäkään se oli? Ei lyö. Ei Mutta sano ei se kyllä mitään. kumpikaan. No kun noista- Dr. Stone Ei se kyllä se se ole. ei ole, ja sitten Code Geass tuntuu myös vähän Se ei ole erikoiselta. kyllä, se on ehkä Silver Spoon. Niin, koska hopea ja alkemia yhteen sopii. Katsotaan nolottaa. Silver Spoonit pussauskoppiin. Yes! Se oli Silver Spoon. Ai, logiikka pettämätön. Aina, if you don't know, Yes. valistunut arvaus. Jaha.
Okei. Mikä näistä ei kuulu joukkoon siis käytännössä? Which one of these is not like the others? Mhm. Baby Steps, Blue Lock, Aho Ashi ja Farewell, My Dear Kramer. Ja siis ainoa, minkä mä tiedän, on, että Blue Lock on jalkapallosarja, niin onko näissä muissa kyse jalkapallosta, onko näissä muissa kyse urheilusta, vai onko näissä muissa kyse kaikesta muusta, ja Blue Lock on se, joka ei kuulu joukkoon, kun mä en näistä muista tiedä mitään. Niin. Tässä tapauksessa, niin meidän tapauksessa tähän ei kuulu Blue Lock, koska muista me ei tiedä mitään. Se on aina tietää. Se on semmoinen, mikä teknisesti voisi mennä tavallaan jossain kokeessa läpi. Niin. Aina välillä näkee, missä lapsi on perustellut just silleen, että se ymmärtää sen kysymyksen jotenkin toisin. You're wrong, but I'll give you points. Niin, kyllä. Okei, mikä muusta noista ei hirveästi sykähdyttänyt. Ehkä Baby Step jotenkin vähän tulee joku mielikuva siitä, mutta mennään Blue Lockilla. Se on ehkä Blue Lock ei kuulu joukkoon. Se oli väärin, ja me ei edes tiedetä, että miksi. Okei, bonuskysymys, eli tämä on sitten viimeinen. Noniin. Kenen kanssa Hunter x Hunter-sarjan luoja Yoshihiro Togashi on naimisissa? Aviopuolisoa haetaan. Onko se, joka on tehnyt Ranman? Onko se? Ranma ei voi olla Ranma One Half, sehän on legendaarinen. Siitä on tulossa ilmeisesti jotain uutta animaatiota. Totta. Niin muuten onkin. Vai oliko se Sailor Moonin tekijän? No, nyt. Vaihtoehdot on Jujuko Takemiya, Toradoran luoja. Täällä nimenomaan kaikilla on joku krediitti, niin siksi tämä voi olla. Sä oot lähtenyt hakemaan tätä niin kuin hyvästä kulmasta. Natsuki Takaya, Fruits Basketin luoja. Naoko Takeuchi, Sailor Moonin luoja. Tai Yoshiki Nakamura, Skip Beatin luoja. Mennään sillä Otetaanko Sailor Moon? Joo. Se on muuten oikein. Näin se on. How did you do? Mun pitää itse laskea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja tavallaan 9, koska mä mokasin yhden. Kyllä. Okei. 7 vai 9 oikein. Not your first rodeo with shonen we see. You'd make it to at least the second round of the tournament. Yes. Nice. Loistavaa. 13 kysymystä oli kaiken kaikkiaan, eli 40 on kämmätty sitten. No ei paha. Ei paha, se on erittäin hyvä. Ei nolota läheskään niin paljon kuin mitä mä ajattelin, että voisi nolottaa. Yksinään nice. On varmasti paljon huonommin. Saamme jatkaa podcastin tekemistä. Yes. Jatketaan. Jatketaanko seuraavaan visaan? Mennään. Tämä on se, mitä mä katsoin, niin tämä oli hauska, mutta helppo. Eli tässä niin kun, mulla on animesarjojen nimiä, jotka on silleen, että on sen sarjan nimi ja suluissa niin kun, julkaisu- tai alkamisvuosi. Mutta eka sana puuttuu. Aha. Okei. Ball, Z. Pelkä peace. Täällä on yhdessä välissä pelkästään vaan ball suluissa 1986. I wonder. 86 by the way, oliko semmoinen vaihtoehto siinä meidän äskeisessä quizissa? 86 oli mun sanottu se? Eikö me sanottiin 80? Se meni väärin. Mä tarkoitin sitä 86. Niin, se 6 ja 0 on kyllä aika lähellä. No aika vierekkäin. Mä painan tuosta nappia, niin ensimmäinen vaihtoehto on Eater. Ja suluissa 2008. Shit. 2008. Olisiko se Soul Eater kuitenkin? Niin, joo. Laitetaan Soul. Se on siellä. Näin. Sitten on vuodelta 2004 Jumplo. Olisiko Samurai? Samurai. Tämä voi olla aika läpihuutojuttu. Vuodelta 2013 on Titan. Mikä se on? Sanokaa se on Titan. Sanokaa nyt. Attack. No se on siellä. Vuodelta 1967 Racer. Speed. Niin, mä olisin kanssa. Hetkinen. Mutta siis joo, se on tosiaan yksi sana vaan, koska mä olin Go Speed Racer, mutta joo, Speed Racer. Speed Racer. Nyt vähän uhkaavan näköisiä pilviä tulee tuolta takaa. Miten sitten vuodelta 1963 Boy? Astro Boy. Okei, hyvä. Stereona tuli. Hyvä. Vuodelta 1996 Conan. Detective. Ai, että on. No niin, mennäänpä näitä vähän nopeammin. Barbarian. Ja se on englanniksi Case Closed. Vuodelta 1984 Jonten lempi anime Of the North Star. Joo. Ken. Ken of the North Star. Ken tietää, mutta ei kerro. Fist. Pirate Captain Harlock. 1978. Siitä puuttuu joku. Siitä puuttuu jotakin. Pirate Captain Harlock. Harlock. Space. Aha. Space Pirate Captain Harlock.
Kokeillaan. Tää ei sano mulle, tää on ensimmäinen, mikä... Kyllä se sen hyväksy tuonne, kai se on oikein. Näin se on. Nuori mies tiesi vanhan sarjan. Okei. Vuodelta 2002. In the Shell, Standalone Complex. Ghost. Se on siellä. Gits Sock. Okei, tää voi mennä jännäksi. Katsotaanpa. Mä törmään mikkiin. Vuodelta 2012 Basketball. Katsotaan, mikäköhän se on? Eikö siis, niin kuin alkuperäisnimi on Kurokono Basket, mutta eikö se ole siis niin kuin Kurokos Basketball mun mielestä enkuksi? Onko ihan väärässä? Nyt en kyllä tiedä, pakko myötä. Tuntuu, että mä oon nähnyt sen Netflixissä ja se on Kurokos Basketball. Koetapa sitä. Kurokono Basket. No pistäpä Laita sinne Kurokos. Ei se, mutta ei se, kun sit se olisi vaan se basket. Kuroko, katsotaan, mistä mä saan heittomerkin. Isä käyttää tablettia. Kurokos meni läpi. Nice. Yes. Mahtavaa. Seuraava on, nyt on sitten se vuodelta 86 Ball. Joo, vanha kunnon Dragon. Olisiko se Ohikäärmeen passit? Ehkä, katsotaan muistetaanko. Vuodelta 2006 High School Host Club. Hostess? Ei. Onko se joku Ouran? Mistä tuntuu, että jotakin sinne päin? High School Host Club. Se on joku niin, se on joku ja High School Host Club. Musta tuntuu, että joku niin kuin Ouran High School tai jotakin sinne päin. Se ei ole ehkä just... Onko se joku niin tunnelmasormusten High School? Niin, se voisi olla. Mennään sille, koska mulla ei kyllä lyö mitään päässä. Ei, mulla ei katsota yhtään. Mutta siis tämä on semmoinen, että se on foneettisesti voi olla sinne päin tai sitten ei yhtään. Niin. No se hyväksy sen tuohon. Mä en tästä taas ihan varmaa, että mitä tämä tekee, jos arvaa väärin. Mutta... Antaako se joskus sitten sen loppu? Ehkä se oikein. No, Katsotaan. Niin. Miten tämä teidän tämmöinen pieni tuntematon sarja vuodelta 99 kuin Piese? Piese. Vanha kun on One Piese. 1, 2. 1, 2 piece, 2 piece? One. 3 piece. Mitäs nyt tapahtuu? Häh? Okei. 2 piece. No niin, mä arvuttelen teiltä nämä loput. Tää saattoi jotenkin failata tää lomake, mutta vuodelta 98 Sakura. 98 Sakura. Mutta onko se Card Capturer Sakura? No, Card Captor on... Kengan. Mikä? Ei, kun se on varmaan joku eri. Card Captor on, kato, yhdyssana. Ai on vai? On. Okei. Se on jännä. Mites vuoden 2006 Note? Death. No, Vanha kunnon. Mites vuoden 2001 Basket? Fruits. Joo. Mahtava. Koska se on niin outo nimi. Mites vuoden 2006 Geas? Code. Ai että. Vuoden 95 Moon? Sailor. Oppa tarkkana. Okei, tää on jännä. Vuodelta 99 Digital Monsters. Digimon, mutta onko se Pocket? Ei kai Pocket Digital Monster. Ei, todella Pokemon. Digital Monsters. Mutta se on Digimon, eikö se ole? Se on... Vai onko se niinku se Digimon? Niin onko se vaan niinku Digimon, joo, se on Digimon Digital Monsters. Se on se koko nimi. Se on Digimon Digital Monsters. Niin, jotakin semmoista. Väitän joo. Näin se oli. Näin se oli. Mitäs toi 98 Bebop? Cowboy. Vanha kunnon. Mitäs toi vuoden 2012 Art Online? Sword Art Online. Mitäs vuoden 2014 Stay Night? Fate Stay Night? Se on Fate Stay Night. Ei soita mulla kello ollut. Joo, Fate on legendaarinen sarja. Siinäkin on deep lore. Eikö se Fate 2. Siinä on ihan törkästi kaikki alanimi? Siellä on monenlaista versiota. Siinä on just se ongelma, että kun se on alun perin kanssa ollut niin kuin visuaalinen novelli käsittääkseni, niin, niin sinne periaatteessa pitää olla niin kuin rinnakkaisia tavallaan niin kuin polkuja. Mm-hmm. Ja sitten ne eri sarjat kertoo sen saman asian, mutta vaan niin kuin se on vähän niin kuin sama asia, mutta eri. Niin. Ja sitten sä et ikinä tiedä, mistä aloittaa. Kiva. Fate Zero on mun mielestä se ehkä niin kuin hyväksytyin jotenkin aloituspaikka, että jos jostain, niin aloita siitä. Tai sitten vaan me pelaa ne pelit. Vuoden 2003 Alchemist. Full Metal. Sekin on yhteen. Full Metal on yhteen. Nämä on välillä 95 Genesis Evangelion. Ne on. Ai että. Vuoden 95 Mikä? Sweet Gundam Wing. Mobile. Mutta tiedättekö vuoden 2007 Star? 2007 Star. Niin, siis se on se vuosi. Titteli on vaan jotain Star. Joo. Ja sitten kun sä sanot sen, niin mä varmaan tiedän sen, mutta hetkinen. Star. Tuli vaan joku, että se olisi joku Idol Star. Ja mulla tuli mieleen, että se joku, niinku, tiedätkö, mikä se olisi joku niinku lähetti tämmönen,
Mikä hitto se oli? Express Star tai joku tämmöinen. Ei se varmaan ollut. No. Se on Lucky Star. Okei, no sitten ennustin. Vuoden 2001 Off Tennis. Prince. Joo. Te tiesitte tämän? Tämä on jotenkin... En mä ole kuullutkaan Prince tämmöistä. on toinen classic. Huhhuh. Sitten tästä on joku 600 chapteria mun mielestä. No varmasti on. Vähän sairasta. Joo. Mä muistin, että sä oot puhunut, varmaan siinä meidän urheilujaksossa joskus puhuttiin tästä. Vuoden 2009... Hunter x Hunter. Seuraava voi taas vähän kampittaa. Vuosi on 2004 ja tässä lukee vaan Lied. Elfenlied. Kato, ei kampittanut. Toi on niin hankala, kun toi voi kuulostaa niin kuin Lied, vaikka se on niin kuin Niin, Lied. Ja aivan, sitten joo. jos sä et tiedä, kun mä olisin saattanut Jos olla sä vaan sanot sille, lied, niin sit mä olisin niin, ollut kun mä en, että miten mä ton sanon. Se, Niin. tässä oli vaikeaa. Tää Niin. ehkä pitäisi nähdä kirjoitettuna. Sitten on viimeinen. Tästä tulee Animurojen virallinen kädenpuristus, jos tämä menee oikein. No. 2003 on vuosi ja tässä lukee Bobo. Ai niin kuin bobo. Joo, eli yksin toinen ja sitten yhteen Bobo. 3 sanaa. Tää on just taas bang. Ja mitä brave, siinä- bang. mitä se- Okei, doro, onko se- perkele. Bobo. Just aina kulmakaro siinä se bobo. No mitä arvataan? Ei olisi mulle mitään havaintoa. Mä sanon vaan braver bang, brave doro, hedoro, No niin. Mä sanon DJ. Sä sanot DJ. yhden Bo. Mä sanon DJ siihen Sä alkuun. sanot DJ. Ui vitsi, toi olisi kova DJ-nimi. No kun on DJ Bobo olemassa. Onko se, joka teki sen Chihuahua-biisi? Ehkä, en tiedä. Se on muuten saattaa kaikkea olla se. Paskaa ysärillä. Din. Chihuahua. Semmoinen biisi on. Kuunnelkaapa. Okei, tuli vaan mieleen. Tequila. Se on eri, mutta sama, same vibe. Se, mikä tästä puuttuu, on Bobobo. So close. Mä sanoin ne molemmat. Joo. Kaksi Bobo oli Eli tää on Bobo. Mä et sä tiedän tämän sarjan. Se on vissiin semmoinen jotenkin aivan hullu. Nimen perusteella ainakin vaikuttaa. No kyllä mä ainakin puolikkaan saan tosta. Saat 1/3 pisteen. Kyllä. Mutta tämä oli tässä. Joo. Suuri osa oli aivan ilmeisiä ja pari oli hauskaa ja vaikeaa. Ja en mä tiedä, oliko tässä ihan hirveästi järkeä. Mutta tämmöinen me nyt tehtiin. Joo. Meillä meni hienosti. Meillä meni hienosti. Mutta Yhteenvetona, niin kyllä me voidaan yksi podcastia ainakin pitää pystyssä. no joo. joo. On ennenkin nähty anime-sarjojen nimiä ja katsottu Mhm. shonenia. Joo, kyllä. Shonen Boys, Rise Up. BuzzFeed-visoja. Shonen mennä. Mulla on Boys, siis Hot Summer. 3/4 tai 3-4 tässä ja mä vähän niin kuin ajattelin, että näistä jokainen meistä saa tehdä yhden tällaisen. Oho. Joo, okei. Okay. Ja mä ehdottaisin ensin, että Akim, Kerro. no tämä kyselynimi englanniksi on, että which My Hero Academia man is your soulmate? Mm-hmm. Let your stomach decide. Eli sä valitset, mitä sä syöt päivän aikana, ja sitten tämä kertoo, että ketä sun My Hero My Hero Academian miestä sun poikkisosu. pitäisi deitata. Okei. Ja mun mielestä tämä oli konseptina Erittäin aivan virheetön. Todella Yes. aukoton, joo. Aamiainen. Otatko pannukakkuja, vohveleita, aamiasburriton, smoothie bowlin, avokado, vapaahtoleivän, munia ja pekonia, muroja, croissantin, bagelin vai Herran makkaraa? Jumala, kun paljon vaihtoehtoja. Monta vaihtoehtoa tässä oikeasti on. Sano heti, kun jokin kuulostaa Avokadon oikealta. leipä. Avokadon leipä. Helvetin hyvä. Tämähän on siis vakavaa tiedettä, joten tämä kannattaa miettiä tarkkaan. Deepia. Mitäs joisit avokadoleipäsi kanssa? Jotko maitoa, mehua, kahvia, jääkahvia, teetä, smoothieta, limua, vettä Jääkahvi. vai mimosan? Jääkahvi. Jääkahvi. On pokka. It's raining. By the Pitäisikö way, me ottaa guys. ihan turvallisesti mennä tuohon katoksen alle, otetaan tähän paussi, siirrytään sinne, vedetään maaliin. Joo, eli meillä oli ulkostudio ja sitten alkoi vähän ripsiä vettä, niin me tultiin katoksen alle, meni hetki. Älkää ihmetelkö outoa leikkausta. Joo, mä varmaan laitan jonkun äänen siihen. Mutta täällä me ollaan. Kyllä, Nyt, ja sivuraiteista. me jäätiin siis siihen, että Akim on valinnut aamiaiseksi avokadotoastin ja jääteetä, eikö se ollut? Oliko se Jääkahvi. jäätee vai jääkahvi? Jääkahvi. Okei, Jääkahvi. mä oon painanut paniikissa väärää, kun alkoi satamaan. Mutta nyt mä oon korjannut sen. Sulla on jääkahvi. Okidoki. Sitten suolaisen naposteltavan saat napata siihen kylkeen. Maistuuko tuliset sipsit, sour cream and onion sipsit, salt and vinegar sipsit, original sipsit, juustoiset sipsit, tai sitten popcorni. Popcorni. Nyt rupesi tekemään mieli sipsejä. God damn it. Oli Mulla on hirveä nälkä tosi tossa. monta sipsiä. Okei. Lounasaika. Maistuuko pizza, voileipää, paistettu riisi, sobanuudeli,
bolognese-pasta, pestopasta, takot, burrito, tämmöinen grillattu juustovoileipä tai mac and cheese. Tako. Good choice. Tako. Ja mitäs juot lounaan kanssa? Noniin. Maistuuko, siinä ei ole kyllä ruokajuomia yhtään. Appelsiinimehu, omenamehu, vesimelonimehu, mikä on cranberry? Karpalo. Karpalomehu. Sitten kokis, Sprite, ginger ale, Fanta, suklaamaito jostain syystä tai kahvi. Appelsiinimehu. Ruuan kanssa oikeasti. Ei ole kyllä ruokajuoma. Niin. No oliko noin muut ruokajuomia? No kokiksi se voisi vaikka voinut ottaa. Ei se ole ruokajuoma. Vettä ei kyllä olisi saanut vaikka kuinka... Takojen kanssa. Kokis. Kyllä mä juon vettä useimmiten. Niin, vettä ei ollut tarjolla jo. Ei ollut tarjolla. Niin. Se on, vesi olisi ollut se ykkönen jo. Sitten on aika napostella vähän lisää. No niin, nyt napostellaan taas. Nyt ei ole montaa erilaista sipsiä, nyt on vaan sipsejä. Tai popcornia, tai karkkia, tai voileipäkeksejä. Pelkkää teetä, kiitos. Tai sitten kahvi vain, en halua muuta. Kakkua huutomerkillä. Juusto, muffini, tai nokoset sohvalla. Ui. Oho. Popcorni uudestaan. New challenge. Jäpä vetää kahdesti samana päivänä. Tälleen niinku... Onko se sun suosikki? Sohvalla. Se on mun suosikki. Niin on kova. Tämä hämmentää. Mä en niinku osta popcornia oikeastaan ikinä. Ne on ihan hyviä, jos niitä saa jossain. No jotenkin siis, tää on taas näitä silleen, harrastan pienoluita ja lässyn läämeenikiä, mutta siis niinku, kun ostaa niitä popcornijyviä, mitä paukuttelee itse kattilassa, niin dikkaan enemmän kuin mikropopcornista. En tiedä, onko siinä oikeasti mitään eroa. Kaikki ne 3 mikropopparia samana päivänä. Todella kovaa ja hämmentävää kaikki toimintaa. 3 mikropopparia. Niin, josta ei laatikossa ole varmaan. Niin. Ai, kun mä ajattelin, onko niin vaan silleen 3 eri brändiä, sille on vaan taffeli, niin mä söin kaikki, mä söin ne kaikki. Eikö niitä ole semmosia 3 pakkauksia monesti? Niin. No niin, popparit valittu. Siirrymme päivälliseen. Yes. Täällä on raamenia, voileipää, pastaa, pizzaa, stir fry, eli vähän tämmöinen niin wokkihenkinen kasviksi, ja mitä siinä nyt sitten on. Kurria ja riisiä, pihvi, fish and chips, risotto, tai sitten vaan omituisesti myös takeout, koska minkä tahansa näistä voi nykyään tilata kotiin, mutta en tiedä, onko takeout sitten jotakin pitää. Siis mulle tuli ihan sairas nälkä. Tämähän on tosi typerä niin kysely tehdä tähän loppuun tällä. Hirveä nälkä iski. Ota. No niin, ja arvaatte varmaan, että päivällisen kanssa pitää juua jotakin. Tietysti. Viski. On mehu, on smoothie, on limu, on maitoa, on jääteetä, on niinku limonaadi erikseen, eli vähän tuon niinku sitruunahomma sit varmaan. Keitto. Täällä on vettä. Nyt saa juo vettä. Vettä, mennään sillä. Jäbä ottaa vettä. Täällä on saanut myös alkoholia. No, raamen ja ihan keitto. Vaan alkoholi. Se olisi ollut kova raameni ja juon keittoa. Dude. Mites jälkiruoka? Anna palaa. Maistuuko kakku, jäätelö, tuommoinen cake pop, eli siis vähän niin kuin semmoinen kakkupallo tikun päässä. Joo. Suklaa näyttää tuolta. Karkkia löytyy, candy apple, karamellisoitu omena myöskin tikun päässä. Ollaan selvästi Japanissa. En ole ikinä maistanut. Mä oon maistanut. Mutta tuntuu, että ei voi olla hyvää. Se on niinku, liian makea. No siis se on niinku, omenan päällä on semmoista vähän niinku karamellia. Niin. Tuntuu, että se on haastavaa syödä niinku mitenkään järkevästi. No varmaan on tosi tahmasta. Se on vähän tahmainen. Se on vähän typerä. Mutta on vähän typerä. Suklaata, jäätelökakkuu, muffinia, brownie, eli mikä se on vaan brownie. Se on vaan brownie. Ja keksejä, mutta tää on niinku tommonen amerikkalainen cookie, eli läski ja pehmeä keksi. Mut miksi brownie on suomennettu ruskis? Joo, pistin ruskikset tuonne uuniin. Point! Kuulitte täällä se ensimmäisen kerran Animurot Exclusive. Nyt pitäisi olla joku sound-efekti tähän näin. Bling. Mutta siis ruskikset. 2025, you know it. Trendaavat uudet termit. Joo, ota ruskis sieltä. Meillä siis puolisoni tekee ihan top 1 tason herkkua, jonka nimi ainakin meillä on niin kuin brookie, eli brookie, koska se on vähän niin kuin brownie ja cookie samassa. Niin mites ruskis ja keksi, niin olisiko... Ruskeksi. Niin ruskeksi olit sanomassa kanssa. Mä olisin sanonut joko kuskis tai reksi.
Nyt pitäisi olla TikTok-tili, että voidaan tehdä TikTok-video. Mutta minkä sä valitsit? Valitsitko sä mitään vielä? Se on ruskis. Sä otat ruskikset tähän väliin. Se toimii aina. Vaniljajäätelö, jos saisi tuohon vielä. Paitsi jos ne on silleen niin kuivaksi paistettu, että se kengän pohjaa, se on huono. Sitten vielä lapsi on laitettu nukkumaan ja on pitkä päivä takana, niin midnight snack. Oho. Pizza, nachot, pikaruokaa, mutta tässä on hampurilaisen ja ranskalaisen kuvat, niin ota sitten se, mutta toisaalta tässä on hampurilainen myös seuraavaksi erikseen, joten en ota selvää. Sipsejä, pelkkiä ranskalaisia. Lisää kakkua rapseilla. Tuommoinen siis cinnamon roll, eli kanelipulla, eli meillä korvapuusti Suomessa, koska me ollaan Suomessa. Se rullataan. Tulisia wingsejä tai sobaa yöllä. Ehkä se pizza kuulostaa tälleen nälkässä aika kovalta. Tässä mä mietin just, että tässä olisi voinut valita jokaisella ruoalla pizza. Tuossa myös voileipä oli melkein jokaisella. Niin oli myös, ja kakku oli monessa. Akim, sun poikakaveri on Shota Aizawa. Tietysti se on. You are two peas in a pod. Sometimes you can be a bit loud, but you help bring this introvert out of his shell. Oh, and you like cats. We love cats. No niin, sehän osuu. Kukas tuo jäbä on? Se on introvertti jäbä. Mä en tiedä, mä en ole kattonut sarjaa. Se on se, joka mitätöi kaikkien muiden voimat. Okei. Semmoinen hirveä tiukkis ja tosikko, mutta sitten se yrittää, tai niinku, hän tarkoittaa niinku hyvää kaikella sillä, että oikeasti ihan super mahtava tyyppi. Niin, on pakko tykätä. Okay. Hän tykkää myös ottaa päiväunia. Se on se juttu. No se ei ole kyllä voi olla huono ihminen, jos ottaa päiväunia. Ei, se on aina hyvä. Mutta silloin siis ihaltava ominaisuus. Maailma olisi todella paljon parempi paikka, jos olisi lakisääteistä, että kaikkien ihmisten pitäisi työpäivän aikana saada ensin joku lounaan jälkeen vaikka pikku herkku, ja sitten pitäisi mennä päikkäreille. Joo. Kyllä jaksaisi tehdä töitä taas iltapäivästä todella paljon paremmin. Ja eikä oltaisi niin kiukkuisia. Pikku hipsutus siihen viereen. Joo. Täällä on siis vaihtoehtoja. Täällä on näitä BuzzFeed, ja sitten mulla on yksi tämmöinen villikortti tämmöiseltä suomalaiselta sivulta. Mä veikkaan, että Jontta saattaisi tykätä tästä. Noniin. Ja mä en tiedä yhtään, tämä voi mennä aivan lähteä täysin metsään. Tämä on siis tämmöinen piste kuin testimato.com. Testimato? Ei kaalimato. Aivan. Testimato. Se on se kaalimadon testiground. Täällä oli, siis tämä oli jonkun tämä Satisfyer Extreme, tämä ei mennyt ja huono käyttäjäpalaute oli liian. Oli huutava palaute. Mites mä olin kertomassa? Jonkun vaan niin kuin koodauslafkan vaikutti olevan tämmöinen sivu, missä voi vaan luoda itse testejä. Okay. Ihmiset on tehnyt tänne kaikenlaisia testejä. Ja mä löysin täältä tämmöisen testin, ja tämä on siis ihan suomeksi. Kuka Saikiko-hahmo olet? Oi, nyt on kova. Mutta mä en tiedä yhtään, miten tämä toimii. Tai niin kuin, että meneekö tämä aivan villiksi vai onko tämä aivan plää. Mikä on sun lempiväri? Vihreä vai oranssi? Vihreä. Vihreä. Se lukee täällä vielä 2 eellä. No niin. Vihreä. Täällä lukee myös keltainen. Keltainen. Mutta otetaan vihreä. Tykkäätkö kahvihyytelöstä? En. Olisi voinut myös se vastata, että en mä tiedä, mutta sanotaan en. Okei, voi olla, että tämä on trollikysely. Tai sitten tämä on tosi tärkeää. Onko vähän gay? Kyllä on vähän gay. No ehkä, siis vaihtoehdot on no ehkä vähän. Puoliksi. Ja joo. Puoliksi. Oh my god, no ehkä vähän on. No ehkä vähän. Otetaan se. Puoliksi, loistavaa. Kuka on lempihahmosi? Mä en tiedä, onko nämä kaikki siis Saikikkoa. Tulee random. Huvittavaa on, jos tämä on ainoa, joka vaikuttaa lopputulokseen. Sitten mä oon se hahmo. Niin, se vaan voit vaan valita. Muutama kysely. Onks vähän gay? Vaihtoehtoja on Saiki, Kaido, Aren, Nendo, Mikoto, suluissa Saikin GF, Teruhashi. Olisi Teruhashi se urheilujäbä? Mä en tiedä. En mä muista. Vitsi kun mä muistan. Hairo. Jos se on joku kiinnostanut, me voidaan googlaa. Mä koitan muistaa Hairoa kanssa. Olisiko Hairo ollut se urheilujäbä? Takahashi. Asumi. Chiyo. Mera. Rifuta. Saiko. Onko se eri kuin Saiki? On. Oho. Ja Toritsuka. Joo, mä saan Nendo näistä. Nendo. Se on tuolla.
No, Tämä on paras kysely ikinä. niin. Tykkäätkö perusnormitaloista ja muusta halvasta? Mistä? Muusta halvasta. Perusnormitaloista Ja muusta ja halvasta. muusta halvasta. Mitkä ne vaihtoehdot on? Vaihtoehdot on kyllä, rakastan niitä. En mä tiedä. Ja 4. hyi saakeli vihaan halpaa kamaa. En mä tiedä, varmaan ehkä todennäköisempi näistä kaikista. No niin. Ei saakeli ihan halpaa kamaa. Tykkäätkö Se on varmaan, toi on sen Saikikon sisko. Joo, ihan sama. Tykkäätkö urheilla? Kyllä. Se on siis todellakin. Joo, Toinen olisi ollut on ihan laiska. Otetaan todellakin. todellakin. Tykkäätkö syödä? Vaihtoehdot on. Joo. Joskus. Joo. Ja en hymiö. Joo, kyllä ehdottomasti. Jet Black Wings, kysymysmerkki. Aha, okei. Okay. Vaihtoehdot on hell yeah. Tai mikä se on? Se on olisiko se ollut liittyen siihen Kaidoon justiin sen. Hetkinen. Mikä se on se metallibiisi? Just mietin sitä, se oli jotain Knights of Thunder. Niin aivan joo. Se kuulostaa temaattisesti, että se voisi... Eikö se ole se joku jäbä, joka luulee, että sillä on supervoimia, mutta sitten sillä ei oikeasti ole? Joo, just se. Niin. Joo, hell yeah. Hell yeah, Jet Black Wings. Onko sulla silmälasit? Judgment Knights of Thunder, se oli. Joo. Onko sulla silmälasit? Ei. Minkä väriset hiukset sul on? Onko vaihtoehtona vaaleit? Pinkit, siniset, Joo. liilat, Joo. blondit. Blondit, joo. Punaiset, vihreät, oranssit, ruskeat tai valkoiset kautta harmaat. Joo, kyllä se on blondit. Lähimpänä. Blondit. Oliko testi liian lyhyt? Suluissa ei vaikuta tulokseen. Joo, ei, vähän tai emmät. Vähän. Vähän liian lyhyt. Vähän liian lyhyt. Okei. Sä oot Kaido. Kaido. Oliko se minkä sä valitsit? Ei kun sä valitsit. No niin, eli se ei tullut pelkästään sen joo. mukaan. Mahtavaa. Onneksi. Mun pitää vielä avata toi uudestaan ihan vaan, koska tää oli ehkä huikeinta ikinä. Tää oli hieno. Onko sä kysy joka kaverilta? Tämän visan on laatinut Sanni GXX-Rogers. Kiitos Thanks, hänelle. Sanni. Julkaistu vuonna 2021, eli arvostamme. muutama vuosi takaperin, mutta tämä oli syvältä koronan toiselta vuodelta. Haisee jo covidilta. Covid osa 2. Joo. Ja kaikki oli edelleen kotona. Joo. Tämä oli hyvä. Kiitos. Kiitos Sanni. Sitten, mua ei ole vielä visailtu. No niin, Niko. Oota, mulla on 2 vaihtoehtoa tässä, niin mä katon. Tai siis, vai pitäisikö sun päättää? Itse asiassa joo, okei. Mulla oli tämmöinen ajatus, Joo. että tässä on tämmöinen, että build a Sunday and I can tell you what anime to watch next. Okei, interesting. Niin mä olin ajatellut, että jos mä joudun oikeasti katsomaan sen, mikä täältä tulee, niin... Tämä on mahtavaa. Haluatko sä visailla mulle tämän? Joo, mielellään. Ja Sunday ei tarkoita siis sunnuntaita, vaan pehmistä. Niitä on semmoinen jäätelöannos. Pehmisjäätelöannos, useimmiten pehmiksellä. No niin. Se useimmiten what will you be having your Sunday in? Eli mistä sä haluaisit syödä sun Sundayn? Kyllä. Vaihtoehtoja on kulho. Kyllä. Sitten ihan tämmöinen vohvelitötterö. Kyllä. Sitten on lasinen, eikä lasikulho oikeastaan. Se on eri. Ja sitten on banaani. Bananasplitiltä haisee. Otetaan tavallinen kulho. Ihan classic bowl. Bowl. A bowl, baby. Katsotaan, tapahtuuko jotain. Latailee. Pieni hetki. Voimme leikkaa tämän tyhjän ilman pois. Ikinä en ole leikannut tyhjää ilmaa tästä podcastista pois. Mahtavaa. Enkä leikkaa. Se on sitä kultaa. Onko se nyt valinnossa? Sen pitäisi olla sille ihan vähän kirkkaampi kuin ne muut vaihtoehdot. Ainakin ne olet oikeassa. Se on nyt valittu. Joo. Hyvä. Sitten valitaan työkalut, millä saat nauttia tämän sun. No niin, selvä. Lusikalla voin kertoa, että jos sieltä löytyy tavallinen lusikka. Niin... No vaihtoehtona lusikka. Joo. Haarukka. Ei. Mä vaan nuoleskelen sen. No se on varmaan sitten, olisi vohvelihommiin, mutta ja ei. Ja sitten on pilli. Joo, ei. Lusikalla mennään. Lusikka. Näin. Perusmies. Sun ensimmäinen skuuppi. Eli mikä on sun eka maku, minkä sä valitset? Okei. 4 vaihtista. Okei. Mansikkaa. Joo. Jännittävää. Joo. Vaniljaa. Joo. Suklaata. Cookie dough. Cookie dough.
Okei, alright, sillä mennään. Kova. American Heritage Chocolate. Mikä on sun toinen boltsi? Ui juma. Karamelli, eli tämmöinen kinuskityyppinen. Sorbetti. Ei. Ei ole kerrottu mikä sorbetti, mutta sorbetti. En ole ikinä oikein ymmärtänyt sorbetteja. Se ei niinku toimi Sä et mun. ole hyvä sorbetti ja sitten maistaa. Ihan Niinku se, superhyvä. on. Siis, Ja mangosorbetti on mun lapsuuden. Niinku, mä ymmärrän, että se on paperilla just semmoinen raikas ja hyvä. Mutta kun sitten, miksi mä söis mieluummin jäätelöä? Oli vaan niinku se ei vaan does not compute. Niin, se on vähän niin kuin jäätelö, mutta ei aivan, ei niin hyvä. Sä rullat pullaa auki ja et ymmärrä mistään mitään. Eli sun ensimmäinen oli cookie dough ja sitten toisen vaihtoehto on siis kinuski, sorbetti, sitten on cookies and cream ja sitten on cotton candy eli hattara niin kuin tämmöinen maku. Joo, okei. No noista kyllä varmaan sitten se kinuski toffee, mikä se ei niin kuin double up sillä cookies and creamilla. Ei, no kun se oli nimenomaan, se oli ja se olisi voinut, että jos olisi ekaksi ottanut joku muu, niin olisi voinut ottaa sen, mutta mennään näillä. Ja cookie dough on muutenkin parempi kuin cookies and cream mun mielestä. Ja sä saisit paremmin. Joo, ehkä joo. Siellä voi olla niin kuin isompia chunksei. Next level. Third scoop. Ui juma. Cookie dough. Mango. Joo. Minttusuklaa ja synttärikakku. Niin onko synttärikakku edelleen siis kuitenkin jäätelön maku? Joo, ei tule synttärikakku. Eli miltä maistui synttärikakku jäätelö? Valokuvan perusteella niin näyttää vaniljilta, missä on vaan hirveästi strösseleitä päällä. Mutta... no that's not good. Sanois ne vielä ne muut. Cookie dough, mango, minttusuklaa, birthday cake. Muistutuksena sulla pohjalla on toi cookie dough ja sen päällä on kinuski. Tämä ei nyt ole ihan täydellinen. Tämä alkaa pikkuhiljaa vaatia jotakin tyyliä. Rupee rönsyille. Mansikkaa tai muuta, mutta nyt me ollaan... Vai meitkö takaisin cookie dough? Ei. Niin, että ottaisiin 2 cookie doughta ja yhden toffeen siihen väliin. Ei se ole kyllä huono kombo sekään. Sitten mä mietin Mä oon vaan paholainen olkapäällä. Mä mietin, Se on suosituksessa katsoa One Piecea, välissä jotain Dragon Ballia lisää One Piecea. Ei olisikaan välttämättä, se mango on vähän liian random, se minttusuklaa voisi toimia. Minttusuklaa kinuski kuulostaa jännältä kombo. Se on vaan jännä kombo. Kyllä me ehkä nyt, me lähdetään rakentamaan tässä nyt koherenttia kokonaisuutta, niin lisää cookie doughta. Doinks. Yes. Seuraavaksi romut päälle. Noniin. Marjoja, suklaahippuja, strösseleitä vai pähkinöitä? Noista suklaahippuja. Yes. Oho, ei pähkinöitä. Pähkinä on toiminut varmaan ihan hyvin kanssa. Pähkinä menee vaikka jogurttiin, mutta ei jäätelö. Mutta ei ainoastaan yksiä romuja, vaan toiset romut kanssa. Okei. Let's go. M&M's, kermavaahtoa, niin gummies-karkkeja ja kirsikka. Kermavaahto ehdottomasti noista. Kermavaahto. Nyt tarvitsisi jonkun kastikkeen. No nyt olisi kastiketta. Yes, hyvä. Mansikkasiirappia, suklaasiirappia, kinuskisiirappia, condensed maitoa, eli mitä se on, mikä se on? Condensed milk se on. Niin, sitä se on. Kondensoitu. Kondensoitu maito. No varmaan paketissa voisi lukea ihan kondensoitua maitoa. Kyllä. No se on suklaa tai kinuski. Mm-hmm. Kyllä mä varmaan, siellä on nyt sitä kuitenkin sitä, no niin, suklaahippuja on. Kyllä se kinuskikastike tai siirappi, mikä se nyt on? Kinuski. Joo, kinuskisoosi. Kinuski. Diabetes intensifies. Niin, nyt sun pitäisi valita, mikä näistä sundaeista vaikuttaa sun mielestä niin kuin visuaalisesti houkuttelevimmilta. Which sundae looks the most delicious? No niin. Eli tässä on tämmöinen joku todella suklainen lasi, missä on kaikenlaista, ja sitten on tommonen todella jotenkin kermavahtoinen ja keksinmuruinen homma, ja sitten on tommonen vähän niin kuin marjainen, ja sitten on, toi nyt näyttää lähinnä jonkun, että siinä on vaan kermavahtoa ja suklaakastiketta, ei näin jäätelöä siinä ollenkaan. Eihän sandea, kermavahtoa, suklaakastiketta. Se on vielä halvempi, jos vaan kermavahtoa. Mä en näe näitä kuvia kokonaan myöskään, kun tää on jotenkin, tää leiska on tämmönen. Älä mieti liikaa. Sä pystyt siihen. Mun pitäisi nyt vaan... No kyllä mä siis näistä. Tää ei ole semmonen tavallaan, minkä mä äsken rakensin. Älä analysoi. No niin. Sielun mukaan. Mä otin ton semi-marjaisen. Mitä sanoo? Ui juma. Se sanoo, kuulkaa, Black Butleria. Noniin. Okei, selvä. Niin. Eli Kuroshitsuji, eikö se ole alun perkäs? Kuroshitsuji. Kuroshittii. Okei. Kyllä. Tätä voisi... Sitähän tuli
lisää, tai tulee lisää mun mielestä. Sitä tulee lisää, ja sitten mangana tätä on myös kehuttu kyllä. Että se on kyllä kova manga. Mutta tämä oli nyt anime-visa, joten mä joudun kyllä katsomaan tätä. Mutta sitten jos mä innostun... Onko tämä joku Ketto Batmanin niin hovimestari? No vähän niin kuin. Se on semmoinen kuolematon hovimestari, joka sen mestarinsa kanssa kiertää maailmaa. Vampire Demon Lord-tyyppinen hovimestari. Just niin. Tosi semmoinen puhuu korostetun tummalla ja kohtelijalla brittiaksentilla ja laittaa kaverit nippuun. Mahtavaa. Mikähän se on? Sebastian sen nimi varmaan. Tuntuu, että se on Sebastian se. Kova, ei edes kattonut ja muista. No mutta mä tuun katsomaan nyt jossain vaiheessa lähiaikoina sitten Black Butleria. Joo. Ja oikeata. Onko tämä visa oikeassa, että pidätkö se siitä, niin se jää nähtäväksi. Se jää nähtäväksi. Tässä lukee, että you enjoy more dark, mystery, animes, but love animes with outstanding art and beauty. Very sophisticated. It is me. Siitä tuli kyllä ton värinen. Siitä maannuksesta ainakin. Olisi ollut hauska tietää, mitkä ne vaihtoehdot, tai mitä kaikkea sieltä. Sen verran, mä oon siis ton konseptin testannut ihan vaan silleen, että se toimii teknisesti niin eilen niin, että mä läpsin sinne kaikkea, mitä mä en missään nimessä ottaisi. Ja sitten sieltä tuli Fruits Baskettia. Okei. Ne kaksi sieltä ainakin tulee. Mutta en tiedä tosiaan montako eri varianttia siinä sitten on leivottu sisään. Toivottavasti enemmän kuin 2. Mutta olisi Fruits Basket semmoinen, mikä sua ei kiinnosta? No siis se on romanssi-anime, mikä siis niinku tavallaan paperilla voisi vähän kiinnostaa, mutta ei se ehkä sitä niinku ominta genreä ole. Että kyllä silleen eli jos sulla löytäisi semmoinen Sunday Koura tai naama eteen, mutta sulla ei muutakaan, niin kyllä se nyt varmaan maistaisi. Mä olisin niinku kiinnostunut maistamaan. Se oli varmaan joku marjaisa ja siinä on kondensoitu maito päällä. Pähkinöitä ja kondensoitu maito. Niin, jotakin semmoista. Joo. Mutta siis kiitos BuzzFeed. Kiitos se yksi jenkkiläinen koulu, kirjasto, minkä ohi, mutta mistä se yksi shonen visa oli merkki. Ja Saana vai mikä se yhden, ei se ollut Saana vai mikä Sanni ja paljon kirjaimia. 321. Niin kiitos kaikille teille. Kiitos pojille. Thanks. Kiitos. Käykäähän te muutkin tekemässä netissä jotakin visoja. Sitten me ollaan taas fiksumpia ja tiedetään mitä katsoa ja tiedetään toisistamme enemmän ja tiedetään ollaanko me fiksuja vai ei. Jälleen viisaampina kohti uusia seikkailuja ja haasteita. Animurot, ikinä ei tiedä, vähän niin kuin jäätelöannos tai suklaarasia Forest Campilla, niin sä et tiedä ikinä, mitä siltä seuraavaksi tulee. Pähkinät lentää naamalle. Näin se on. Tämä oli tämmöinen jakso ja ensi kerralla voi olla jotakin aivan muuta. Niin jo. Hei, mahtavaa, että olitte kuuntelemassa. Me yllätetään aina itsemmekin. Mutta oli kivaa. Kiitos pojat, kiitos kuulijat. Yes. Palataan asiaan. Palataan, moi. Moi.